Terve! Tutkin kerran tätä mehtää ja täältä löytyi semmonen mielenkiintoinen paikka, missä ajattelin olla nyt työtä, niin lähdetään katsomaan. Tuonne alas meidän pitäisi päässä, niin pitää etsiä reitti. Tää on vähän jyrkkää tässä kohtaa, niin eiköhän me sinne päästä kohta. Aikamoista railoa on ja jyrkkä seinä. Varmaan 10 metriä puotosu tuonne alas. Ei passaa mennä lähellekään reunaa, tuossa on liukasta jäkälää, niin sinnekö tippuu, niin terve menoa. Oltiin äsken tuolla yllällä. En tiedä onko siitä nyt ihan 10 metriä, mutta hyvin lähelle, kun se kallio vielä vähän kaareutuu tuolla huipulla. Mutta nyt ollaan lähellä sitä paikkaa, mistä minä puhuin. Niin jatketaan. Nyt se paikka löytyi. Tuo on tämmönen luolatapainen kallion muodostuma, niin ensi yön nukutaan täällä sitten. On tää aika korkea. Jos 182 pitkä, niin mahtuu seisomaan täällä ihan hyvin. Olisiko tää nyt jotain 5 metriä, 6, 7, 8, 9, 10 on tähän kameran luo ja sitten tuolla toisella puolella on niinku vielä muutama metri. Nyt ei kai auta muuta kuin laittaa leiri pystyyn ja syyä jotain. Alkaa olla vähän nälkä. Tuolla on hiki, kun tänne on ollut aika kuuma päivä. Vissi ensimmäisiä hellepäiviä koko keväänä. Mulla nyt ei paljon varusteita ole sinällään mukaan, että takkia. Itse tehty taistelumuonapakkaus, vessapaperi, ensiapulaukku, vähän lukemista, jos tulee illalla tylsää, otsalamppu, juomapullo ja kuppi, kesämakuupussi, kattila ja keitin, pari vesipulloa, kaasu, makuualusta. Sitten täällä on hanskat ja niin sanottu elefantin nahka, eli semmonen maavaate, missä on ripstop kangasta tuo rakenne. Tällaista. Katsotaan nyt kumminkin vielä tarkemmin, että mitä mulla täällä oli. Niin. Eli tässä on Snook-päkin valmistama Junglepack makuupussi, minkä saa peitoksia avattua. Ja sitten tässä on myöskin hyttyssuoja sitten tässä pään puolella. Ja sitten mulla on tää Exped Versa 5 LV talvimakuualusta. Sitten on Sastan takki. Tää on Defcon 5 reppu. Tää on semmonen modulaari reppu, että tähän saa semmosen pikkureppuun ja reppuun levyisen alataskun ja sitten on sivutaskut myöskin. Tää on ollut käytössä varmaan 10 vuotta, mutta se
pikkureppu on vähän onneton, sitä en oo tarvinnut. Tää on hyvä, kun tää saa tälle auki tästä etupuolelta. Sitten tässä on tää, minkä oottekin nähnyt. Jenkkiläinen kenttäpullo ja juomakuppi ja sitten on lusikka ja kaasupatruuna, korkea jännitys, sarjakuva. Tää on niinku alkuperäinen julkaisu, on nimeltään Commando. Sariksi on ihan hyvä lukea. Sitten on pieni ensiapupakkaus ja vessapaperi. Linkkuveitsi, mulla ei puukko ensikään mukana. Sytkäri, sitten taskusta sulla tulitikut, tulukset, hammasharja, hammastahnaa, pesuainetta, virtapankki ja lyhyt kaapeli. Jos sattuu kännykkä tarvitsemaan virtaa, niin saa ladattua. Miehän kuvaa kännykällä, että mulla ei mitään hienoa kameraa ole. Sitten Armytekin otsavalo. Tää on tuo makualusta suojapussista ihan hanskat. Taistelumuonapakkaus. Titaanikattila. Ja sitten itse modattu espitkeiti. Tässä on oikeastaan kaikki. Jos ajattelee mitä oleellista tästä puuttu, niin sadevaatteet, laavukangas ja naru. Mut en tällä reissulla tarvii niitä, niin en ottanut mukaan. No niin, mitäköhän me tänään syötäisi? Tässä olisi lounaspussissa niin kanapastaa, välipalakeksi, laajonpatukka, purukumi ja näkkileipää. Niin ja unohdin äsken sanoa, niin on minulla kolme noita pikakahveja vielä mukana. Siinä on vesi kiehumassa ja sitten on tämmönen pussiruoka Liederin kanapasta. Katsotaan maistuuko. No niin, nyt on vesi kiehunut ja ton näköistä on niinku kuivana tuo tavara. Mut mä teen silleen, että me murennat tuonne sekkaan ton näkkileivän vielä. Niin. Sitten kun se vede kaataa sinne, niin pehmenee. Ei meillä laajompaa tukkaa kehtaa sinne laittaa. Olkoon jälki ruokana sitten. Elikkä ohjeessa sanottiin, että tuoko mittaviivat niin 12,5. Siihen asti vettä. Nää kannattaa sekoittaa kunnolla sitten. Pohjia myöten. Sehän se näissä pussiruuissa on, kun nämä pussit on näin hito korkeita, niin normilusikalla ei mennä pärjätä ensikään. Lowbondilla taisi olla sellaisia matalia. Ne on vähän ehkä siinä mielessä käytännöllisempi. Nyt pitää ootella varmaan vartti.
Että tää nyt ei ole mitään nopeinta mahdollista pussiruokaa, mutta onhan tässä aika. No niin, ei muuta kuin maistelemaan. Ja yhden kerran tää sekooti siinä 8 minuutin kohdalla. Niin minä näytän minkä näköistä pöperöä tää on. Tämmöstä kuumaa kuin hitto. On tää ihan hyvää kyllä, mutta mausteita saisi olla vähän enemmän. Olen näissä liideriruuvissa huomannut sen, että mausteita näissä ei niin hirveästi ole, että jos tykkää mausteisesta ruuasta, niin kannattaa jotain sossia ottaa mukaan sitten. Joo, hyvä on. Kuuma. Pitää antaa hetki jäähtyä. Jaha, kahvivetos kiehunut. Jälkiruokakahvit. Antaa hetki jäähtyä. Se on ihan hyvä tälleen ruuan jälkeen ottaa vähän rentoakin, että juo kahvi rauhassa. Hyvä kahvi. Tähän nyt ei missään älyttömän korvessa ole, että tuolla suunnalla on iso tie. Olisiko 300 metriä. Ja sitten tuolla takana niin 10 kilometriä suunnilleen, niin siellä on Venäjä. Mutta ihan hyvä paikka tää näyttäisi oleva kyllä. Sattumat löysin. Seikkaili täällä metässä, kun asuu tuolla pari kilometrin päässä aikoinaan. Sehän kävi ruuan päälle väsyttämään, niin pitää ottaa pienet ruokalevot tässä. Täällä nukuttaa varmasti tosi hyvin, ihan kun olisi kotiinsa tullut. Oi. Oho, kylläpäs nukutti. Ei me laittaa ne lasit tuossa. Oho. Kyllä se täällä mehtässä nukuttaa. Ja me vissi suomalaiset ollaan pohjimmiltaan mehtäläisiä. Kaikki kaupunkilaiset ei välttämättä tiedä, mutta hyökin on. Täällä kannattaa luonnossa liikkua ja oleskella. Tässä on se luola, missä me nukuu ensyön, ja sitten tuolla on yksi toinen pienempi luola, mutta siellä ei voi yöpyä, mutta lähdetään katsomaan minkä näköinen tää on. Tuon näköinen on tuo pikkuluola tuossa ja aika korkea puotos. Täällä on itikoita ja
Saattaa olla vaikka kyykäärmeitäkin. Tämmösiä kolosia täällä. Ei tiedä yhtä. Ei ainakaan sihinää kuulu. Ja tuolla on sit se yöpymispaikka. Tuon näköinen on tuo yöpymispaikka täältä suunnasta katsottuna. Pitää lueskella korkeajännityksestä, miten liittoutuneet voittaa taas saksalaiset. Saksalaiset ei yleensä voita ikinä, ainakaan näissä sarjakuvissa. Mut jaa, en tiedä. Pitääkö se lähti paskalle? No, hygienisempi se on täällä metässä käydä kuin kaupungin jossain yleisessä vessassa. Tän näköinen, että on tästä kuvakulmasta katsottuna. Ihan hieno paikka on kyllä. Tän näköistä on sitten täältä sisäpuolelta katsottuna tuo maasto. Minä jatkan vähän aikaa korkeajännityksen lukemista, kun jäi niin jännää paikkaa. Ja sit vähän syön pikkasen iltapalloa ja käyn nukkumaan. Täällähän on mahdollista, että täällä on susia. Tuolla on semmonen susilauma, missä on 8 sutta ja onko niistä 4 koirasusia, niin ne saattaa viihtyä ihmisten asuinalueellakin. Olisi se aika noloa, että tulisi suden syömäksi sitten 1880-luvun. Mut en usko. Ei niistä varmasti vaaraa ole. En tiedä, jos tulee joku hirvi vaikka herättämään, kun tuolla näyttää olevan hirvien jälkiä ja jätöksiä. Mut ei mitään, niin meillä ilta toimii tässä, niin hyvää yötä ja nähdään aamulla toivottavasti. Kello on nyt 20:10 ja täällä näkee ihan hyvin vielä. Kohta on pimeä. Pitää koittaa, jos saas uneen päästä kiinni. Huomenta. Kello on jotain 20:05 aamulla ja no, yö meni vähän surkiasti. Tullut kylmä tuo makupussi, ei oo ihan näille keleille oikein vielä hyvää ja 2 aikaa yöllä heräili ja keitin sitten kuumaa kaakaota ja se vähän lämmittikin ja auttoi. Mutta ei sit oikein kunnon saanut uneen päästä enää kiinni. Pitää alkaa sit seuraavaksi aamupalan laittoja. Jos vähän lämmintä putrosta söis tuossa. Piti tulla tuolta luolasta tänne pihalle, kun siellä on vielä niin hämärä, niin kameralle oikein tahdo nähdä mitään. Niin pitää kokkailla aamupalaa tässä sitten. Ja tää tietysti ihmissilmällekin valoisampaa, vaikka kyllä tuolla ihan suhteellisen hyvin näkee kumminkin. Laitoin vettä kiehumaan ja sitten on ihan pikapuuro tässä näin.
Ja taas tulla velliä, mut no, sama se, kohan lämmintä. Pitää antaa vähän aikaa ootella. Kuumaata on ainakin. Sinne joku roska meinaa mennä. Meno näpit palla perikin. Eikä me laittaa hanskat. Ja hyvä, että ottaa puuro. Vähän liikaa laitoin vettä. Mitäs puurota oli? Eloveena, mansikka, mustikka. Se on aamupalat syöty ja seuraavaksi olisi sitten leirin purku ja katso, ettei tänne jää mitään roskia sen sellaista. Ihan hyvä reissu, tavoite saavutettu ja tuu testailtu näitä retkivälineitä nyt täällä. Niin. Nyt kun pääsee sitten kotiin, niin pitää tehdä lista, että mitä tarvii ensi kerralla ottaa enemmän ja varustetta mukaan ja mitä ei tarvinnut ja auttaa sitten seuraavalla kerralla hyvin. Mut miekää tässä nyt laittele kamoja kasaan. Nyt olisi leiripaikka purettu ja siivottu ja olisi kotiin lähdön aika ja varustehuoltoon. Laittakaa yläpeukku, jos tykkäsitte videosta ja tilatkaa ihmeessä kanava ja kertokaa kavereillekin, että on tämmönen kanava olemassa. Kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavien videoiden parissa. Kiitoksia ja morjens!